No niin, nyt se olisi sitten alkamassa torstai, ja tiettekö te, mitä se meitsille tarkoittaa? Viikonloppu tänään alkaa meitsillä. Joo, viikonloppu. Meitsillä alkaa tänään viikonloppu, ja onks kellään tietoa tällaisesta niin kuin sovelluksesta kuin Tinder? Tinder, onks kellään tietoa sellaisesta sovelluksesta, miten se toimii, mikä sen tarkoitus on, ja onko se hyvä tällainen niin kuin treffin hakupalvelu vai mikä vittu onkas sitten, mutta että onko siitä hyötyä? Että jos hakee kumppania, niin löytyykö sieltä vai onko se ihan perseestä vai mikä sen, onko se kuinka hyvä? Mulla ei ole mitään hajua siitä, että onko se 5/5 vai 0/5. Mä en ole edes koskaan kuullut tollasesta palvelusta, että Tinderistä, että en ole ikinä kuullutkaan. Vaikka se on julkaistu 2012, kun se on tullut. 15. syyskuuta 2012, niin ei mitään hajua tollasesta ohjelmasta. Tällästä ja taas tulee kuuma päivä tänään. Taas tulee aika mukavan kuuma päivä, katsotaan niin. Heti 12 aikaa jo tuntuu jo, että olisi jo 23 astetta. Niin, ja sitten 4 jälkeen, kun pääsee pois, niin on jo 2-5, 2-3 astetta. Tuntuu siltä. Vaikka ei olisi 23 astetta lämmintä, niin kuumaa piisaa. Tämmöstä. Tästä se lähtee meitsin aamuliikenteeseen ja tällään sitä porskutetaan tästä sitten eteenpäin. Joo, ja kun on herännyt, niin melkein menee ensimmäiseen heräämiseen puoli tuntia. Ainakin yli 20 minuuttia menee ainakin ensimmäiseen heräämiseen, kun herään. Niin en mä herää saman tien, että mä olisin minuutissa herännyt ja saman tien juomassa jo kahvia. Ei millään. Kyllä siinä puoli tuntia menee ainakin ensimmäiseen heräämiseen, kun kahvia saa. Ja tällaista. Tästä se sitten aletaan. Aletaan heräämään siihen tähän päivään, tähän torstai-aamuun. Tästä se sitten aamu lähtee käyntiin. Oikein hyvää torstain aamua kaikille ja tulevaa viikonloppua kaikille. Te olette varmaan jo sormet syyhyten odottanut, että koska se viikonloppu olisi jo ovella. Että kyllä se sieltä tulee kaikille se viikonloppu, että olkaa vaan kärsivällinen, että viikonloppu tulee, mutta se on taas sitten se viikonloppu, kun se tulee, niin se taas on niin luikaus se viikonloppu, että se lähtee saman tien se viikonloppu, kuin mikä on tullutkin. Onneksi meitsillä se alkaa jo tänään. Ja ensi viikko on niin ihmeellinen, että maanantaina on hommissa, tiistaina en ole hommissa, keskiviikkona on, torstaina en oo, perjantaina on. Et mulla on tiistai ja perjantai, ei kun torstai ja tiistai ensi viikolta on vapaat. Eli maanantai, ensi viikon maanantai, sitten tiistai vapaa, keskiviikko on homma, torstai ei ja perjantai. Eli tiistai, ei kun maanantai, keskiviikko ja perjantai on päivä torstai ja ensi viikolla mulla on vapaata vaan torstaina ja tiistaina ja torstaina. Se on aika ihmeitä keskellä viikkoa on tollasia vapaapäiviä. No mun mielestä aika ei ole niin hyvä systeemi. Se ei ole hyvä systeemi, että keskellä viikkoa on vapaata, jos päästään vauhtiin. Ei muuta kuin aamukahvet tästä naamariin ja tästä se lähtee. Vähän tukkoinen olo, mutta kyllä se siitä.
Ei muuta kuin aamukahvit ja tällaiset naamariin, niin päästään aloittamaan päivää kunnolla. Joo. Tästä se lähtee. Joo. Se olisi melkein kohta toista kohta olisi elokuukin ohi, että ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Näihin kuvia tunnelmiin täältä kahvin äärestä tähän.